No niin, se olisi sitten, mitä se nyt olisi jo, se jo keskiviikko. Kyllä se keskiviikko on ja kohta se sitten kesäkuu loppuu ja kesä olisi niin kuin, eli yleensä se olisi sitten kesäkuukin ohi ja sitten lähdetään kohti syksyä melkein menemään, että ei se niin kuin kesä on kesä ja sitten on heinäkuu ja heinäkuu ja elokuu on sitten ja se on sitten siinä. Ei, joo. Aika nopeasti kesäkuu on mennyt ja kesäkin aika näyttävästi, että lämmintä on piisannut mukavasti, että jos sitten heinäkuussa ja elokuussa, katsotaan nyt minkälaiset säät tulee, että tuleeko ne sateet, että ainakin viime vuonna heinäkuu oli sateinen kuukausi. Ei ollut lämmintä, vaikka yleensä heinäkuussa olisi niin kuin lämmintä, niin kyllä sateita voi tulla niin, että sataa sitten oikein kunnolla 2 viikkoa. Joo, ei siitä sen enempää, niin tossa justiin kattelin erittäin loistavan videon. Se on niin kuin, ootas, täytyy katsoa yksi juttu, kuuntelen kuulokkeista, mitä ne sanoo tästä. No niin, mä pistin vahingossa nauhoituksen pois. Painoin vahingossa nappia pois, niin katsoin hyvän videon, missä on 24 tunnin pyöräily ja se toteutetaan Alastarossa. Pitäisikö itse osallistua siihen ihan leikkimielellä koittaa pyöräillä 24 tuntia Alastaron sitä moottorirataa? Kuinka meikäläinen pystyisi pyöräilemään omalla fillarilla? Vai pitäisikö siihen sitten ottaa tommonen kunnon fillari vai pystyisikö sillä kolmivaihteisella, millä mä yleensä pyöräilen matkapyörällä, niin pystyisikö meikäläinen vetään 24 tuntia sitä Alastaron rataa ympäri? Nesteytys. Siihen pitäisi ottaa nesteytys ja juomaa mukaan. Niin vedettäisikö, pystyisikö meikäläinen sellaisen pyöräilemään, että vedettäisiin kuinka paljon sitä pystyisi vetää. Se olisi varmaan hieno testata joskus, kun meikäläinen eilenkin pyöräilin aika mukavasti. Mun piti vaan lähteä Hervantaan pyöräilemään, mutta sitten mä vetäisin vähän pitkäksi ja vetäisin Kangasalle. Ihaa! Kangasalen taajamamerkki, semmonen kyltti, mikä on keltainen pohja, sit siinä on mustalla, tulee semmosia niinku kirkon kuva, sitten on taloja siinä, niin se on se taajama merkki, että tulee Kangasala. Vedettiin pitkälle siitä, ja sitten sen jälkeen tulee niinku toi autotie, ja tulee niinku alikulkutunneli pieni, siitä mentiin näin, alhaalta näin, ja sitten siitä sivusta menee tie näin, alas, tie näin, tai se tie näin, ja se tie sitä kaataa, ja siinä luki oikealla puolella, että tie lähtee, autotie lähtee Valkeakoskelle. Ja sitten olisi päässyt pyörälläkin siitä. Niin en mä olisi viittynyt lähteä pyörällä näin Valkeakoskelle. Niin kyllä siinä, ja sitten vasemmalle olisi lähtenyt vielä Kangasalle. Niin aika paljon mä pyöräilin, jos mä vetäisin vahingossa ensiksi Hervantaa. Mä olin siellä. Sitten mun piti sieltä lähteä kotiin. Vetäisin Kangasalle. Sitten sieltä Kangasalan kautta. Takaisin Hervannan kautta samaan paikkaan. Sieltä Tampereelle. Sieltä viini, siitä sitten tonne kodin ykkösen kautta Viinikan liikenneympyrään, tai sieltä, sitten sieltä Koivistonkylän kautta ja sieltä kautta. Niin aika muhkea lenkki tuli meikäläiselle eilen pyöräillä, kun vetäisin vähän liian pitkäksi, kun meikäläinen ei osannut ajaa sitä kohtaa uudestaan, mutta täytyy se ajaa se kohta vielä uudestaan jossain vaiheessa ja katsoa, missä kohdassa meikäläinen veti sen kohdan pieleen. Kun se näytti niin makaisesti mennä suoraan tietä eteenpäin, ensiksi käännyttiin vasemmalle, sitten yhdestä kohdasta, sitten mentiin suoraan, tuli joku leipomo siinä, tai joku kaha, mikä siinä oli, kas sitten lounasta oli, mentiin eteenpäin, sitten mentiin suoraan niin pitkälle, kun pippuri kasvaa, ja sitten yhtäkkiä, kun oli niin hyvä pyöräillä, kun ei tullut vastaan, niin laseteltiin mukavasti menemään. Oho, mukavasti menemään siinä, hienosti lähetettiin eteenpäin, ei tullut yhtään. Sitten
huomasin, nyt menee jotain pieleen, missään mä en käänny, menen suoraan. Ja sitten Kangasala, meni vähän pitkäksi ja tämmöstä. Ja nyt kun mä lähdin lasattelemaan takaisinpäin, niin vaan kautassa olikin, se pyöräily olikin vähän raskaampaa pyöräillä takaisinpäin, kun rupes tuuleen vastaan. Kyllä toi tuuli ja sade on pyöräilijän pahimmat viholliset. Ei se ole mukavaa pyörällä tuulta vastaan, jos tuuli tulee suoraan sua päin, suoraan päin näköön, niin kyllä se hidastaa sun pyöräilyä. Se ei ole mukava yhteen, sit kun ei tuule, niin vaan kautta kun pyörä kiitää, kun mikäkin raketti sen jälkeen. Se oikein menee, se oikein kulkee mukavasti. Ja voimaa löytyy ja sä pääset oikein lujaakin pyöräilemään. Kyllä mä vetäisin melkein, sanotaan, että 40-50 parhaimmillaan meikäläinen pystyy pyöräilemään. Tossa, kun ei tuule. Mut sit jos tuulee, niin mä en mene kuin 20-30, kun tuuli ottaa vastaan, niin sä et pääse tuulta vastaan pyöräilee yhtään, kun tuuli hidastaa sun pyöräilyä pahasti. Ja se ottaa jalkoihin sitten ja ottaa siihen pyöräilyyn se tuuli, kun se tulee suoraan päin naavaa se tuuli. Joo. Ja kahvinkeitto meni nopeesti tossa. Kahvinkeittokin meni nopeasti tossa just. Kun mun oli suoraan noi purut tossa valmiina. Muuten ei tullut tarvinnut kuin vesi ja antaa mennä vai kahvit on valmiit tossa. Ja tällaista ja meikäläisellä meni vähän pitkäksi. Kello oli yli 11, kun mä laittelin video ja sitten mä lähdin nukkumaan. Lähdin vielä nukkumaan ja sitten heräsin yhdessä vaiheessa. Mä en kattonut kelloa, kun mä heräsin. Ja sitten ajattelin, kun mä heräsin, että video on valmis. Niinhän se olikin tullut se video, kun mä jätin tietokoneen ruksuttaa ja lataamaan videon, kun se tulee full HD:nä se video sitten viimeinen, minkä mä kuvasin sitten. Niin. Lähdin sitten joo. Sitten joku tossa oli kysytty, mistä näitä saa. En mä tiedä, mistä niitä saa, mutta meikäläinen nyt tuolta kierrätyksessä huomasin, että joku, kun laitet, että tämmönen oli tullut, tämmönen. Sitten meikäläinen tämmösen hommas. Hommasin tällaisen. Erittäin loistava. Sitten meikäläisestä löytyy tää pikkunälkä ja sitten on Luigi. Nyt kun mulla on tää Super Mario Luigi, niin pitäis saada Mario, ettei Luikin tarvitse etsiä, että where is the Mario? Sehän on se pelikin, missä Luiki lähtee etsiin Mario. Että Mario on kateissa. Luiki huutaa, että where is the Mario? Jos ootte pelannut. En tiedä, tietääkö Jonnet sitä peliä, mutta meikäläinen tietää. Pelattu Super Nintendolla. Sitten on pikkunälkä ja sitten on tämä näin. Joo. Lähetään nyt nopeasti katsoa, ettei tule pitkää videoa sitten tästä. Niin. Nytkin on kuvattu yli 6 minuuttia. 6 minuuttia lässytetty ihan paskaan. Lähetään nopeasti nyt katsomaan niin sitten. Tai pistetään tästä poikki ja otetaan uusi klippi, niin katsotaan sitten seuraavassa videossa. Katsotaan seuraavassa videossa kaksi kirjettä. Niin ei muuta kuin hyvää keskiviikkoa kaikille ja katsotaan mitä keskiviikko tuo tullessaan ja lukastaan pari kirjettä tosta. Niin ei muuta kuin oikein hyvää aamua kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.